No niin. Atomikkia tässä nyt testailu. Itse asiassa viime syksynä asennettu, että se on ollut melkoin testailua siitä lähtien. Alkaa se nyt pikkuhiljaa toimimaan. 499 wattia MST-sytkävehkeillä ja siellä on nyt säädettävä pyöriä, niin tässä on myös toi sytkäsäätöominaisuus käytössä. Ja siellähän se. Tuohon reunaan piti asentaa tommonen pulssidampperi, kun tässä ei ole nyt paluulinjaa. Ja se nyt ainakin jotenkuten tässä pelittää. Että eilen piti resetoida koko systeemit. Sai sen taas niinku pisteestä 0 lähtemään, niin tuntuu pelittävän paremmin. Tuolla mulla on Bossin pumppu. Alkuperäiseen MSD:n pumpun mä nyt heivasin peräkonttiin ihan varapumpuksi. Tällä pumpulla mä saan nyt yksilinjaisena vähän isommat bensapaineet ja meinas tulla sitä pikkupumpulla sitä injektoreiden virhekoodia. Eli tässähän näitä nyt. Moottorikoko mulla on 490. Menis varmaan se ihan oikein 499. Kokeilin pienempää ja kokeilin isompaa, mutta ne ei toiminut. Performancella on pumppu ilman rekua pulssi. Tuo mulla ei ole käytössä, mulla on tuolla tuo limitteri boksissa erikseen. Tuossa nyt on tuommoiseen asetettu noin arvot. Aika hyvin se nyt niissä pitää. Tuo mulla oli eilisen 18 toi perusennakko, mut mä sain vähän vinkkiä, että pitäisi kokeilla nostaa parilla asteella, niin se kuitenkin tyhjäkäynnillä nyt sitten seilaa, vaikka se on asennettu 20, niin se pyörii siinä about 14 ja tai sanotaan 12 ja 18 välillä tuo ennakko tyhjäkäynnin. Ja mä oon pitänyt nyt, niin se on ainakin turvallisen rajoissa. Nää on semmosia mystisiä, näitä ei oikein saa millään niin kuin viimeisen päälle tikkiä. Ei ainakaan näin perstuntumalla. Kokeillaan käynti. Vielä Innovaten laajakaista lambda täällä kuskin puolen kollektorissa ja sittenhän mulla on tämä MST lambda tuolla vänkärin puolella. Oli kylmä kone vielä, niin aika hyvin ne seokset toimii näin niin kuin tyhjäkäynnillä matka-ajossa ja sitten täyskaasulla.
Pitää ottaa tuossa toista videota vähän kun lähtee ajelemaan.